Kiitos! Mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa jouluisia random pelejä. Kyllä vain! Näitä on super vaikea löytää näitä joulupelejä, niinku kukaan ei tee joulupelejä. Niinku oh my god ja scary teacherin. Jos se on olemassa se päivitys niinku kaikille julki, niin mun pelini resettasi, että Halloween on uusi, joten I don't know. Mutta tää on kuitenkin surprise tag, eli tässä pitää koota lahjoja. Ja tasapainotan niin lahjoilla, jos mä oikein tajusin, että täällä on kenttiä. Ei tää tällainen jänskä peli. Tai ainakin mitä luin kuvauksesta. Niin tässä pitää tosiaan vaan koota semmoinen torni tai siis mun pitää kerätä ne siitä. Mun ei pidäkään kasata sitä. Okei. Ei mun pitää silmällä näitä. Miksi mun pitää silmällä niitä? What you mean? Game over! Siis mitä mun pitää? Wake, niin mun pitää herättää häntä. Älä herää. Hyvä. Mitä? Se ei herännyt, se nukkuu! Okei, hän nukkuu vieläkin. Are you happy game? Okei. Ei jotain ei saa ottaa pois, mutta mennään se. Hän nukkuu vieläkin. Mä en tiedä, ehkä tämä pois. Noin, hän nukkuu vieläkin. Noin. Hän nukkuu vieläkin. Hui. Niin, tuolla näkyy toi määrä, mikä pitää poistaa. Aivan. Sanon minä. Jammaa vaan musaa. Tää on aika kiva peli. Koira ei herännyt. Koira nukkuu vieläkin. Mun pitäisi vie 7 lahjaa pois. Noin. Sori koira, mä pomputtelen sua täällä. Noin. Vielä yksi. Kyllä vai hän nukkuu vieläkin. Kauhia. Nää rakennukset tulee varmaan aivan hulluja. Hei, mulla on ollut tollain samanlainen konsoli, paitsi ei ihan samanlainen. Siinä ei ollut tommoista se kasettijuttu, mutta... Ja mun kursori ei edes näy. No, anyways. Oh no! Hey dude! Are you okay? Ilmeisesti hän on okay, hän nukkuu vielä. Okei. Okay. Täällä on vaarallisia paketteja. Mun koirani on väärin päin, mutta hän nukkuu vielä. Alright. Ei, täältä pitää ottaa taas 6. Musta tuntuu siltä, että tää on täynnä näitä ansoja. Toi on varmaan ansa. Kyllä vai se oli ansa. Koira! Oh no! Hän heräsi suoraan naama edellä lattiaan. Eli nyt sitten, kokeillaan painaa nyt. Doki doo! Oh no, varastar juna! Ja se meni läpi. Se pitää niinku melkein niinku... Ei mun tarvitsisi... No! Hän heräsi. Oh no. Älä herään! No! Jos mä otan nämä näin, ja sit mä otan tuolla takaa ton lahjan noin ja näin. Noni, nyt! Siellä takana ei piilossa lahja, jonka pystyy ottamaan. Hehe. Pystyykö ton ottaa? Ei. Okei. Tää lahjakasa... näyttää todella epätukevalta. Hui, kamala. Mun pitäis on vielä 4 lahjaa pois. Noin. Oho, mä otin ekstraan. Ei se haittaa. Nää on kauheita nää paketit, jotka tekee tää pomputusta. 5 lahjaa pois. Tää on aivan... Mites siellä oli palloja? Noin, siinä on kaikki lahjat, ei taatu, ja lisää tällaisia yllätyslahjoja, missä on jotain härpäkkeitä. Täällä on kauheita asioita! Ei nyt... Ei, jos mä pamautan tämän näin. Miten tää koira nukkuu näin sikeesti? Ja kuka laittaa koiran lahjojen päälle, niinku nyt? Mä oon pakko kokea tää kenttä vielä. Oikein, aivan pakko. Okei, no mä voin... Oh no! Fifi heräsi. Niin sanotusti Fifi heräsi. Not good. Ui kamala noi pallot. Ui kamala. Fifi heräsi taas. Hei, toisin sanoen, että jos me tehdään näin. Ehkä ois seuraava randopelin vuoro, niin mä innostun liikaa tästä yhdestä pelistä. Joten mennään seuraavaan pariin. Eli sitten meillä olisi toisena... Oh no! Sä unohdit... Mä unohdin jotain.
Then it's his life. Eli mun pitää niinku paketoida lahjoja. Eli mun pitää löytää lahjoja mun talosta, kun mä oon unohtanut ostaa ne, okei. Eli mä otin jonkun... Mä en tiedä, mikä toi on. Huiteet! Miten mä paketoin tämän? Miten mä paketoin? Joo, Carl, mä en saa paketoi sun lahjaas. What? No täällä olisi sitten tällänen. No entäs mä heitetään maahan? Okei, mä en voi... Hää? Eli Atenessa. No ehkä mä laitan tän sille, niin olisiko tää hieno? No niin, se meni oikein, okei. Siis voi Carl, miksi sinä? Startee Feng Shuita niin sanotusti. Mikä olisi niinku... Ei tosta se ei tykänny. Mistä minä tiedän? Haluatko se tämän? Haluatko se sitten tämän sinne? Niinku, et sä soita tätä ja... Okei, hän ei halua plimplutella tätä. Mä en voi ottaa tota. Niin siis, mitä mä haluan ottaa vasta talosta? Kenties mun vessan kasvit silleen... Fop, mitä? Okei, no tässä on sun omituisen näköinen Okei, no älä sitten laske sitä kitaraksi. Mä en tiedä mikä se on, mutta se ei kitara... Hetkonen. Jos sä tykkää soittaa kitaraa, niin mikä on probleema? Eikö se ollut muka kitara? No aika loppui. No se meni vähän paremmin kuin ekalla kerralla. Kokeillaan uudelleen. Ei se halua visitoida Atenassa. Noin. Se haluaa Zeniä. No mä annan sitten mun pölyyntyneen vessapuskan hänelle. Ja se haluaa kitaran. Niin kuin, tai tykkää soittaa kitaraa. Mikä tämä on? Se on lyyra, mutta eikö se silti mene kitarasta, vaikka se niinku... Eli se ei tykkää siitä, siis se... No, haluuko hän sitten... Sillä on pääsärkyä... Kitaraa. Okei, okay. No täällä on nyt ongelma se, että... Kitara? Mikset sä mene siihen? No tota, se oli hyvä yritys 10, mutta se ei niinkuin mihän probleema, se oli kitarakohta. Mä en näy siellä talossa mitään muuta soitinta kuin tuon, ja tuo soitin ei toimi. Mitenkö muutenkaan ne kaverit ajattelis silleen, että hei, tää on sun tavara, miksi sä annoit sen mulle niinku silleen... Mennään kolmannen pari nimittäin, tämä peli on vähän niinkuin... I don't know, tämä on liian buginen. Ja tätä peliä onkin sitten ollut ennenkin mun kanavallani, eli Wreck the Party, mutta tää on joulu edition. Ja toista lukeekin kaikki noi jutut, mitä pitää tehdä, ja tässä pitää ampua, oho, hupsista keikkaa. Ei ihan noin kuitenkaan, mutta melkein. Tää on vähän omituista, että miksi sä oot keskeä tää pöytää. Okei, mä tipoutin hänen päähänsä jotain, sit mä lennän tää lamppuja pitkin ja sit mä lensin ton naisen jalkoihin taas. No se ei kyllä saanut mitään aikaan, eli mun pitää nokata tuota puuta. Noin. Miksi sä puhut hämähäkeistä puissa? No voihan siellä olla, jos se on vintillä ollut niinku... Mitä tuo tapahtuu? Tuo tapahtuu kauheita asioita. Jää, mä sain sen, jee! No sitten täällä olis... mun pitää saada tuleen noita. Miten mä saan tuleen noita? Mun pitäis jotenkin saada tuleen noita, mutta tää on jotenkin... Tää on liian lähellä tuo pöytää. Se pitäis on niinku tulla kauempaa, että mä saisin niinku... Jotenkin ne tonne tuolla ikkunan ulkopuolella on joku tanssimas. Mun pitää jotenkin toivottaa joulupukille hyvää joulua. Okei. Weird. Mun pitää saada kaikki vihaseksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Miten? Mun pitää löytää lumihiutale. Mun pitää tiputtaa 11 kirjaa. Mun pitää sytyttää joku. Mun pitää sytyttää kirjoja. Okei. Mä sytytän tän... Mä en onnistu sytyttää tää miestä. Voi räkkää. Okei, täällä on vähän enemmän ihmisiä sittenkin. No tota, mä voisin... Tätä mennä kiusaamaan. Noin! Kiusasin häntä ja lennän sitten pitkin tätä. Ui, tapahtui kauheita asioita. Oi, koko kaappi kaatui. Mä sain kaapin auki ja... Mä rikoin niitä ja... Mä löysin karkkia, okei. Mä sain jotain aikaan, nice. Okei, hieno juttu. Ammutaan tuo poroa. Ja mihinkään muuhun mä en sitten osunutkaan, really?
Sinne me ei tuoli tänä vaan, mutta niinku... Okei, se oli yksi. Pitän osua tohon noin. Noin, suoraan dippiin ja sipseihin, ja sitten se menee ton naisen päälle ja... Ton naisen se, ei kamala! Päälle myös kaikkaan kakaa! No, okei. Mun piti just pilata nekin. Hyvä, hyvä, hyvä. Mä menen toivottaa joulupukille hyvää joulua. Niin sanotusti. Au! Mitä tapahtui? Se heitti mua kaapilla. Saisinko mä sytytettyä, jos mä lennän tähän näin? Okei, mä en saanut... Ui, kattokaa tää sotkua. Kaikki syttyi tuleen, paitsi tuo mies. Eikö jaa? Mä sain. Oho, koko joulukuusi tota... Hupsista keikkaa, koko joulukuusi kärsi äsken. No, voisin noin sitten tosta mennä pilaamaan. Noin. Minä olen kaunein kakku päällä maan. Mitä siellä tapahtuu? Sitten mä voisin tähän puuhun taas hypähtää se. Oi ei, se puu sitten tulee. Kauheita asioita tapahtuu. Ei mä löysin lumihiutaleen. Koko talo palaa niin sanotusti ja mä sain noin paljon asioita. Mä avasin 3 lahjaakin. Ja mä sain oikeesti paljon asioita tehtyä. Mitä ihmettä? Okei, täällä on lista vaikka mitä asioita täynnä. Vois mä niinku lentää tuon oveen päin? Aha. Kyllä vain. Minä tulin. Minä kakku. Hello. Mitä kuuluu? Toivottavasti hyvää joulua ja mä olin siellä avaamassa oven heille. No mennään sitten tonne ovelle. Toisko toi sitten niinku se, mitä me etitään niinku ve... Hello! Mä oon sun housuissa. Mitä kuuluu? Eikö sä sano mitään siitä, että sulla on hedelmäkakku housuissa? Entäs me mennään tosta ikkunasta ulos? Noin! Hei, siellä on joulupukki! Mä taisin nähdä joulupukin äsken. Mä menin liian lujaa. Okei, mun pitää mennä hitaammin. Mä pystyn toivottamaan joulupukille, joka tanssii tuolla niin hyvää joulua. Noin. Pystyinkö mä nyt toivottamaan sen hyvää joulua, koska mä näin sen siellä? Vai? Okei, ei. Siellä on ne porot, joten mennäänpäs niihin porojen luokse sitten. Huhuhu! Okei, mä sain ne lentämään. Sainko mä nyt sen? No niin, mä sain sen nytten, jei! No mitäs täällä? Tai sitten tämä oli tässä. Tää on hauska peli. Ja sitten tosiaan alussa mun oli sanoa se, että sanokaa lopussa lempparit, joten etteköhän te tiedä jo. Te ootte kattoo niin paljon random pelivideoita multa. No mun lemppari toi varmaan ykkösenä tämä. Sitten tulee lahjojen se poisottaminen, ettei se koira herää. Ja sitten tulee se toka, se viime minuutin pakkailut, että ne on niinku mun järjestys, eli 3, 1, 2. Kertokaa teidän järjestys ja kertokaa myös samalla, että ootteko te ostanut lahjoja teidän kavereille ja tälleen. Tältä edes ois moikka! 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 Moikka